siinä on semmoinen tanko, mitä on myyty monille saleille. Me ollaan myyty, että nämä on myös semmoisia, mitä me itse tehdään. Tämä on safety squat bar. Ja tämä on semmoinen ihmeellisen muotoinen. Ja sitten tässä on nämä pehmikkeet ja sitten on kädensijat. Tämän tangon salaisuus on itse asiassa se, että ei tarvitse pitää tangosta ollenkaan kiinni kyykyaikana. Ja se tuntuu semmoiselta, että se on mahdotonta, että tankohan putoaa heti pois. Mä näytän nyt muutaman kyykyn ja sitten tässä on turvaraudat. Mulla on yleensä aina turvaraudat jossakin. Mutta mä näytän vielä yhden version, että mä en ota täältä kiinni. Mutta mä otan tästä powerrackista kiinni käsillä. Eli jos se tuntuisi, no nyt ei voi tuntua liian painavalta. Mut jos tuntuisi vaikka, että te teette tällä tangolla, että ei meinaa tulla, niin käsillä voi auttaa ja tehdä sitten vielä pari toistoa. Sä voit Markus kuvaa sitten, kun mä teen niin vähän eri puolet, niin näkee tonne. Sitten jos ei pidä täältä kiinni, käy tosi eri tavalla tähän keskivartaloin. Jos tekeekin normaalitangolla kyykkyä, niin tätä kannattaa tehdä lisäksi, vaikka joka toinen viikko muutama sarja siihen päälle. Et silloin kehittyy vähän joka suunnassa. Tässä pysyy vähän pystymässäkin kuin normaalisti. Tää tältä erää.